No niin, olemme Lammissa Aattossäätiön keskuspaikalla ja paikassa ja edessäni seisoo tämän Aattossäätiön puheenjohtaja, teologian tohtori Hannu Pöyhönen. Kerro Hannu lyhyesti, minkälaisia suunnitelmia tämän entisen Ronnin, nykyisen Lammin, kuinka vain, kuntoutuskeskuksen paikalle tulevan keskuksen varalle on tehty? No niin, me ollaan tänne vasta muutettu ja pikkuhiljaa alamme tätä sitten muuttamaan omaa käyttötarkoitusta varten, että meillä on tarkoitus täällä pitää näyttelyitä, järjestää seminaareja, järjestää erilaisia kursseja, jotka jollain lailla keskeisesti liittyvät Aattosvuoreen tai ortodoksen kirkon sellaisen keskeisimpään perinteeseen. Ja tosiaan varmasti tässä on ne keskeisimmät asiat ja sitten tulevaisuus varmasti sitten näyttää meille, mihin suuntaan tavallaan tämä paikka sitten lähtee niin kuin luontevasti muotoutumaan, mutta tämä on se keskeinen perusidea meillä ollut alusta asti. No niin, olemme nyt tässä, ainakin tässä vaiheessa vielä väliaikaisessa kirkossa, johon myöhemmin tulee sitten ihan pysyvä kirkko. Mitenkä tässä luostarissa tullaan aikanaan hoitamaan sitten tämä selviytyminen taloudellisessa mielessä? Mikä on, voisiko sanoa, tämän tulevan luostarin tai luostarien, mies- ja naisluostarien elinkeino, millä se selviytyy eteenpäin? No niin, siis ideahan on se, että tämä Aattossäätiö on se taho, joka sitten pitää huolta näiden luostareiden niin kuin taloudellisista selviytymismahdollisuuksista, että sen ympärillä tapahtuva toiminta on se, millä me niin kuin pyrimme keräämään rahaa ja meillä on hyvin monenlaisia suunnitelmia niin kuin siitä, miten me voidaan sitä rahankeräystä sitten niin kuin käytännössä toteuttaa. Eli meillä on hyvin tällaiset konkreettiset, mielestäni myös realistiset suunnitelmat, mutta siitä huolimatta myös me pyritään siihen, että täällä myös aina niin kuin tapahtuisi jotakin sellaista, mikä on pyyteetöntä auttamistoimintaa, jossa me ollaan kiinnostuneita niin kuin täällä kävijöistä ihmisinä, eikä pelkästään niin kuin laskelmoiden niin kuin sitten kassatuottojen niin kuin näkökulmasta. Eli luostareille on tarkoitus sitten, jos Jumala suo, että sellaiset aikanaan sitten syntyvät. Se on se meidän niin kuin tavallaan se visio ja tavoite, mutta sitten tulevaisuus itse näyttää, toteutuuko se. Niin tarkoitus on se, että ne luostarit itse eivät joutuisi mitenkään niin kuin elämään raskaiden taloudellisten niin kuin huolien alla, vaan toisin voisivat keskittyä hengelliseen elämään. Ja tietenkin sitten niin kuin tähän voidaan päästä myös sillä, että pyritään elämään niin kuin vaatimattomasti. Ja rakentamisessa käyttää tällaista niin kuin talkoa työvoimaa. Ja tosiaan niin pitää mielessä semmoinen niin kuin tietty vaatimattomuus, joka voi olla myös niin kuin sellainen hengellisesti niin kuin hyvä asia. Ei tarvita niin kuin ylellisyyttä, jotta voidaan niin kuin kilvoitella. Aivan. Kiitoksia tästä vierailusta. Kiitos.